tarvitaan selvästi enemmän kuin nykyään yritysten yhteistyötä. Harva yritys pystyy tekemään sitä yksin, vaan tarvittaisiin yhteistyötä muiden yritysten kanssa ja yhteisiä tarjoamia pienten ja suurten yritysten yhteistyötä. Se on ensimmäinen. Toinen on se, että tekniikka ja neuvonta ei riitä, vaan se liiketoimintamallin osana pitää olla palvelu. Että joku asia viedään aika pitkällä loppuun asti. Kolmas on se, että monet asiakkaat arvostaa sitä, että tarjoaa kokonaisratkaisuja. Että ei ole laitesidonnaisia ratkaisuja, vaan sellaisia liiketoimintamalleja, joissa pystyy tarjoamaan vaihtoehtoisia ratkaisuja eri tilanteisiin. Asiakkaan kanssa keskustellen sitten päästään lopputulokseen. Sitten neljäs asia on rahoitusmallit ja ylipäänsä tämä kannattavuuslaskenta. Että usein asiakkaat on helpompi tässä liiketoimintamallissa toimia, jos siihen sisältyy rahoituspalveluja ja kyky laskea hyvin näiden investointien takaisinmaksuaikoja.